kokonaan yli menee kotiin kokoneita kaikki suuntaan vähän navalanta sillä lailla suunto. Mutta sitten se, mutta se siinä vaiheessa, mikä sitten teki mielenkiintoisesti, niin ei mitään, jos mä nyt sanoin, että tästä katsotaan taivaalta, niin näytän täällä sellaista palterallaan 5 senttiä, mitä se näet taivaalta. Suoraan ylöspäin, nopea nousu, ja sitten lähti jatkaan samaa vauhtia, samaa suuntaa, sitten kiihdytti ja lähti. Ja se oli niin kuin se, sen mä ymmärsin, että se nopeus, mihinkä se kiihdytti, niin se oli sellainen sen verran käsittämätön, että kyseistä kohtaa puitten välistä, niin taivaan kanssa näkyy aika pitkälti. Tukkuja ja ottia bongastin siihen maailman aikaan myös katselin enempi puittelakoja, että missä on orava tai harakka tai joku lintu, tai näkyykö taivaalla lentokonetta, niin sieltä se bongasi sen. Joo. Kyllä, tällaiset on mielenkiintoisia havaintoja siinä mielessä juuri, että kun sillä tapahtuu jotain käsittämätöntä. Mm. Eli hirveästä vauhdista, nopeasta tai kovasta vauhdista tämä kohde muuttaa suuntaa jopa 90 astetta tai lähtee taaksepäin. Siis sellaista, tekee sellaisen manööverin, johon lentokone ei pysty. Siis G-voimat tulee niin, kuin niin valtaviksi, että tuota, se laite hajoaa, että ei siellä sellaisia olla lentäjiä, niin ne kuolisivat. Niin, kyllä. Ja ainakin tässä tapauksessa, että se